Hevonen. Piikkunen hevonen. No mä otan kaksi hevosta. Kaksi kivaa sitten. Kaunista. Näitä on mikään ruskea hevonen. Onko se ruskea? On. Onko muita ruskeita hevosia? Siellä ei täällä muita hevosia enää sitten ole. Tuolla pöydällä on vielä. Ota ne. Ota ne. Haetaanpas ne sieltä. Ne 3. Joo. Onko siellä 3 hevosta? On. Täällä on kuule ainakin 2 löytyy. Ei oo enempää. Miksi ei oo enempää? Niin. Ei. Kuule ne ei. Miksi kuule ne ei tarttu siihen juttuun yhtään? Joo, niin kuule en. Tuu tänne leikkimään. Joo, ei oo enempää niitä. Siellä oli 2 oli siellä. Ota negeri. Negeri? Älä ota negeri. Okei, mä istun sun viereen. Otatko banaanin? Mennään. Ottaa. Mä otaisin suklaata ja sit myöhemmin Joo. How long does the video last? You can take 10 seconds. Well, this has been going 1 minute. Yeah. Can it Let do me that? see.